Siihen tulee tuo aika. Joo, nyt ymmärrän. Nyt kuvaa. Hei. Hyvää pattonkia on. Ja kaikkia muitakin. Nom nom nom. Rybäleitä, mansikoita. Kuvaa myös näin juu. Sinin. Se oli koko sinipanos. Mutakakkua. Jääteetä. Sipsua hotrotiloita. Satun vittu lakritokasta. Ettekö sä jo muista tuota juustoa? Hei! Jotain skumppajuttua ehkä. Ai niin, hei toi Viron laittaa nää pimeitä viinaa. Se pitää näyttää Japanista tuli aisia ja karkkeja ja Henrikka. Ja salainen kärpäsjuusto, joka haisee pierulle. Olen sitä mieltä, että se on pieru. Konkretisoitu. Katsokaa tätä ihana kevät. Kuvat tangomarkkinakimalteita siellä. No ei sitä oikein, ei tässä oo. No hö. Ja mömpeleitä. Joo, mä kuvasin niin. Ai, satun Japanin mömpelit. Patointia myös. Minä voin syödä vähän patointia. En syö, jos